Jakobsen, tämä numero 33, hän on taas ainoa maalintekijä tässä ottelussa. Hyvönen takaa nousee sitten Salmela, joka on muutaman kerran kyllä tullut aika vinhaa vauhtia sinne hyökkäysalueelle. Nyt hänet vedetään siellä kumoon. Kristensen maalin takana Jarkko Immonen, Hannes Hyvönen vääntävät siellä kiekkoa ja kohta väännetään myöskin maalit todennäköisesti pois paikoiltaan ja pelikatkohan siitä tulee. Ykköskenttä jatkaa hyviä suorituksia ja ylivoimalla erityisesti tietysti Tanskan maalivahti taisi tuossa hiukan auttaa. Se mihin mä kiinnittäisin kyllä huomioon, niin mun mielestä tämä Salmela ja Niinimaankin pelikuri, kiekollinen pelikuri on todella huono ja siihen on ehdottomasti kiinnitettävä huomioon. Joo, se on ihan järkyttävää. Siis jos meidän puolustajat kuvittelee, että tämä joukkuepeli tarkoittaa sitä, että kun ne saa sen kiekon, niin jää suorille elolle veivaan sitä minuuttitolkulla ja sen sijaan, että antaa Sami Kapaselle ja kumppanille kiekon vauhtia, niin nyt on syytä kyllä näiden veljen puuttua tänä illalla viimeistään tilanteessa. Osaatko Tami arvioida, mistä tuo pelikurin puuttuminen voi johtua näiden miesten kohdalla? Se on tuommoinen itsekorostustarve kaikella lailla. Tämähän on valmentajan työtä kertoa se, että hei, nyt herätysveljet ja pikkuhiljaa sitten niin kuin laatta liikkeelle. Ja niin kuin näkyy, niin Kimi Räikkönen on tullut myöskin seuraamaan Leijonien edesottamuksia. Tiettävästi seuraa vielä seuraavankin pelin täällä. Ja kuten huomasitte, varmasti oli ilman muuta niin sanotusti tunnistettavassa asussa, toisin kuin paikkapaikoin kotimaassa liikkuessaan. No niin, peli käyntiin ja peli on jäljellä vielä 7 minuuttia. Tätä ottelua Suomi johtaa turvallisen tuntuisesti 4-1, mutta meidän siellä studio-osastomme on pistänyt aika tiukkaa analyysiä Suomen puolustuspelaamiseen ja siihen kannattaa ilman muuta suhtautua kyllä suurella vakavuudella, koska sieltä on tulossa sitten ihan toisen luokan joukkueita vastaan. Sieltä tulee nyt sitten vuorostaan Mikkel Bödker. Ja kun ne toisen luokan joukkueet tulevat vastaan, niin kun mietitään sitä taitomäärää, mikä siellä nyt on tarjolla, otetaan nyt esimerkiksi vaikka Venäjä ja Kanada etunenässä, niin silloin tosiaan